Mitä sä niinku haaveilet, kun sä mietit Lontoota nyt tällä hetkellä? No, mä varmaan haaveilen siitä, että kuitenkin maraton on niinku mulle, okei, se on mun laji, mutta jos mä ajattelen olympialaisia ja olympialaisten historiaa, niin mun mielestä maraton on niinku, se on the laji siellä tietyllä tavalla. Ja siinä on ehkä sitä semmoista kansojen, siellä on eri kansalaisuuksia juoksemassa ja siinä on semmoinen mahtava fiilis ja me päästään juoksemaan siellä Lontoon kaduilla ja me saadaan koko rahan edestä vastinetta, että meidän suoritus kestää tosi kauan, varmaan pisin suoritus, yhtäjaksoinen suoritus koko kisoissa. Että kyllä mä haaveilen semmoisesta tosi hienosta sekä urheilullisesta onnistumisesta että myöskin sitten kokemuksesta ilman muuta. Mutta se ei tarkoita sitä, että mä lähden sinne hakemaan kokemuksia, mutta että koska kuitenkin kilpaurheiluun mun mielestä liittyy hyvin vahvasti se kokemus joka asiassa, on se kilpailu sitten piirikunnallinen kilpailu tai mikä tahansa, mutta että tässä ehkä sit liikutaan vaan niin paljon isommassa mittakaavassa. Että on hieno, mullakin on kuitenkin yksilölaji. Laji sillä tavalla, että mä treenaan aina yksin, mä kilpailen aina yksin, niin on hienoa olla myöskin osa jotain joukkuetta. Että se on harvinaista herkkuu, ehkä maaottelun lisäksi, niin ainoita tilaisuuksia tällaiselle urheilijalle. Näet sä vaikka sun omia rajojas, jos ajatellaan vaikka olympiatasolla? No kyllä mä oon kauheasti miettinyt sitä, että musta on tosi hienoa olla siellä mukana, mutta realiteetithan on ymmärrettävä, että eihän mun nyt siellä sinänsä ole mitään, jos nyt ajattelee, että mitallitoiveita tai muuta todellakaan, siis se, että täytyy kaikkeen ymmärtää ja kaikista eniten mun itseni, mutta kyllä mä uskon, että mä pystyn vielä kehittymään ja kyllä mä uskon, että mä pystyn vielä mun ajastani pistämään, mutta että varmaan tämä olympiaprojekti niin kuin mahdollistaa mun elämän kannalta sitten sellaiset ratkaisut, jotka sitten mahdollistaa mulle taas entistä tehokkaamman ja täyspainoisemman harjoittelemisen. Opettajahommia, jätetäänkö niitä nyt pois vai mikä? No kyllä mä oon edelleen pidän opettajahommat kuvioissa, opetan kyllä vähän vähensin tunteja, kun tiesin, että tämä homma on täältä tulossa mahdollisesti, mutta oon siis työelämässä edelleen mukana. Mutta tietysti sitten, että tähän asti mä oon harjoitellut ja kilpailu ja tehnyt kaiken täysin omakustanteisesti, eli mä en ole mistään saanut minkäänlaista tukea eikä ollut sponsoreita eikä mitään, että nyt varmaan ne kuviot sitten tulee muuttuu niin, että mä pystyn esimerkiksi käymään jonkun verran leireilemässä ja pystyn mahdollisesti sitten hoitamaan sellaisia asioita, mitä on ehkä tarvinnut enemmän miettiä sitten muiden asioiden kautta. Se tuntuu aika hurjalta saavutukselta. No kyllä se tavallaan tuntuu ehkä joo, että kyllä mä en usko, että kauhean moni on edes tiennyt sitä, että mä, sen lisäksi, että mä valmennan itse itseäni, eli mulla ei ole ketään ulkopuolista, että mä teen tätä niin kuin täysin itse ja sitten sitä kautta nousen olympiajoukkueeseen, niin kyllä se varmaan, kyllä mä itsekin sitä välillä mietin, että tämmöinen NS-tavallinen ihminen tulee tänne.